No niin, se olisi sitten illan kähmyrää kaikille ja kiitos lahjoittaneille vielä kahvista sitten. Tuli neljä kahvipakettia kun tuli, niin tuli vielä tämmönen juhlamokka samettinen, pehmeä tasapainen samettinen juhlamokka tuli vielä. Tänään viisi pakettia kahvia tuli tänään ja sitten vielä sen lisukkeeksi. ES. Semmoset. Sitten tuli siihen ja me lähdetään maisteleen tähän kuppiin me lähdetään ottaan kuumaa vettä ja lähdetään maisteleen kohta kun tää jäähtyy tästä, kun saadaan kuppi täyteen ja katsotaan kun tää jäähtyy, niin kun tää sekoittuu tänne, niin päästään maisteleen. Jotain me tässä nyt maistellaan sitten. Keitin tuossa 1,7 litraa vettä keitin. Ei olisi ehkä niin paljon tarvinnut, mutta kohta kun tää jäähtyy, niin päästään maisteleen. Joo, ihan vaikuttaa ihan jees. Mitäs me maistellaankin tänään sitten? Se on... Tää olis... Nestle... Choco Hot! Choco Hottia maistellaan tällaista. Creamy, Deli Crows, Prime Hot, Chocolate, Hot Chocolate. Tällaista maistelemme nyt sitten. Eli tällaista näin. Deli Jones Hot Drink, What Round and... Rest of the sellainen, pysäyttäkää ja lukekaa teksti itse. Minä en tästä, ei ne ole niin englannin taitaja, niin te varmaan olette niin taitavia kääntään tällaiset englannin, tuosta luikauksella englannin kielen kääntäjät siellä luikauttelee sen suomeksi, mutta minä en luikauttele suomeksi sitä. Saako te hyvä, että luikautan sen edes englanniksikaan. Näin. Pitäisi olla hot. Niin kuin tuossa sanotaan, hot. Mutta ei tää vaikuta tämmöisellä hotilta. Hot. Joo, semmoista maistellaan nyt sitten. Chocolate. Tulinen suklaa, niin kuin vähän kuin tossakin on. Chili hot. Hot pep, mutta sellaista, mutta joo, tästä iltaa vielä menee mukavasti ja sellaista tähän iltaiseen. Mites teillä muilla viikonloppu on lähtenyt käyntiin? Ai niin, ja mukavaa kesälomalaisille. Tänään huomasin vaan tuossa, kun vähän kaupassa, pikkusen pörähdin kaupassa, niin hain postipakettia muutenkin kaupassa, niin huomasin, että nuorisolla on kesälomapäivä tänään. Kesän viimeinen koulupäivä tänään. Sen mä huomasin vaan, että siellä oltiin koulun päättäjäistunnelmissa, kun kesäloma alkaa ja odotettu kuin kuuta nouseva ja sukat pyörii jalassa, kun kesälomalle pääsee.
niin siellä sukatkin pyörii jalassa, kun tänään on koulun viimeinen päivä ja tietää sitten, kun maanantai koittaa, niin maanantaina saa niin kuin kääntää kylkeä ja nukkua vain. Eikä tarvitse miettiä sitä, että mitähän sitä, että mennään aikaisin nukkumaan ja sitten painotetaan taas koulukirjojen kanssa koulutielle mars ja istutaan pulpettiin, niin tällaista, niin ei tarvi sitä miettiä nytte. Melkein 2 kuukauteen. Näin se vaan menee. Onko se nyt yli 2 kuukautta, kun se on sitten? Että sellaista, sen mä huomasin tänään, että tänään on se päivä. Itekin muistan, kun sitä odotettiin sitä, että pääsi kirmaamaan kesälaitumelle. Mutta ei sitä nyt sen enempää, tulipahan se luikautettua, kun en ole seurannut tätä yhtään tätä hommaa. Niin ei tää mun mielestä mikään tulinen oo. Ei tää mun mielestä mikään kauhean hotti sitten. Tässä on, näitä on tämmönen kuin hot klassikkokin täällä on, mutta tää on choco, suklainen hot. Sellaista. Mut joo, ihan maistuva tää on ja mitä mä sanoisin tämmösille tuotteille, en oo ikinä maistanut ja enkä tällaisia hirveästi ostelekaan. Makso 5 vähän yli tällainen 8 kappaleen paketti yli 5 euroa, niin en ostele. En ostele sitten. Ja sitten kun mä katoin, nyt mä muistin katsoa sitten, kun mä hommasin viilin, 2 viiliä hommasin. Niin mä muistin katsoa noita viilejä kaupassa, niin 47 senttiä taisi olla, jos mä oikein sen katsoin, niin sen viilin. Ja se on kohtuullinen hinta. Siinä on hinta kohdallaan. Ihan täysin. 5/5. Siinä on hinta kohdallaan. Siinä on hinta kohdallaan. Sitten jos se lähtee yli 50 senttiä, hinta nousee yli 50 senttiin. Niin kyllä jää niin nopeasti kaupan sinne kylmähyllyyn, että En sitten enää osta. Nyt on kyllä tässä pieni tulisuus, tai semmoinen hot vivohde on. Ihan jees. Sanotaan 4/5. 4/5. Niin. Joo, sellaista. Kyllä jää sitten kaupan hyllylle sitten semmoiset tuotteet, jos ne menee yli 50 senttiä, kun hintaa nousee, niin kyllä jää kaupan hyllylle, että lähtee. Joo, ja tää oli kertaostos, että en toista kertaa tällaisia osta, mä en jatkossa laittele yli 5 euroa tällaisiin, että näin. Mutta joo, semmoista, ei mitään tässä sen illan kähmyrämpää, mutta katsotaan sitten tästä sitten. Ei muuta kuin tsemppiä ja kiitos. Kiitos kahvin lahjoittaneille oikein kovasti. Nyt on kahvia taas oikein kunnolla kahvia löytyy niin, että lähtee. Kun mä ajattelin, että meinaako multa kahvit loppua kesken, mutta ei ihan sentään. Mulla on tuolla vielä K-kaupan kahveja 2 kappaletta ja sitten on sellaista kahvia, missä ei ole kofeiinia. Sitten on näitäkin kahveja vielä. Tässäkin on kahvia. Pitäis maistaa tätäkin. Kainalo Hyssen kahviakin pitäis maistella. Kiitos vaan lahjoitukset, mutta ei oo vielä maistettu, mutta maistellaan.
Ja sitten pitäisi vielä tehdä tästä itselle kahvia, en ole vielä tehnyt, mutta teen tästä kahvia, joka oli semmoinen henkilö, joka keksi tämän kahvinimen, kun oli semmoinen henkilö, joka keksi, sen niminen henkilö, joka keksi tämän nimen, on Pascal. Pascal keksi tämän nimen, tämän espresso-kahvin nimen, niin tämän kahvin nimeksi tuli täysin paskaa kahvia, suorastaan sanottuna, siinä se lukee, kahvi on paskaa. Se oli vaan kielenkäyttö, mutta niin tässä lukee. Ja se oli Pascal, joka sen nimen, härskin nimen tohon, niin kuin, keksi tohon kahville. Joo, sellaista. Mut joo, ei mitään. Kaikki on 5/5 ja ei muuta kuin lähdetään tästä tätä hetkellistä iltaa vietteleen tästä. Ja mä tästä tarkistan nyt samalla sitten. Mä pistän ton PS5 päälle. Mun on täällä lataukset menossa. PS5 lataukset mun on menossa. PS5-pelin lataukset menossa täällä sitten. Katsotaas, kun se lähtis päälle, niin mikä lataus täällä on menossa vai oliko se lataus on valmis? Onko se lataus nyt valmis? Ei oo ihan vielä, se on pelin nimi. Mä en osaa lausua sitä. Se on tossa toi pelin nimi. Tommonen on pelin nimi. Mä en osaa sitä lausua, mutta tulee PS5-versio on toi. Toi on tommonen ritaripeli, kuulemma ritaripeli, missä mennään ritarilla ja mätetään ritarimättää porukkaa paaliin. Niin se on sellainen vielä K18-versio ja PS5-versio. Ja se on niinkun tolle, se on niinkun sisäl, tota, se on tolle noille PS Plus -jäsenille tarkoitettu toi tämä niin kuin tämä peli on tarkoitettu PS Plus -jäsenille ja mulla on tuossa PSS rullaa, onko se nyt 25 euroa on hinta ja se on 3 kuukauden PS -jäsenyys mulla pyörii tuossa PS5:ssä, on pyörinyt jo pitkään toi 3 kuukauden. Se on 25 euroa 3 kuukaudelta toi jäsenyys. Ja se on ihan loistava juttu, kun se on 3 kuukautta 25 euroa. Ei oo hinnalla pilattu. Jos 3 kuukautta 25 euroa, niin ei oo hinnalla pilattu. 3 kuukautta 25 euroa, sillä saa pelata niin paljon nettipeliä tuolla jäsenyydellä, että se on ihan uskomaton hinta. Se on hyvä hinta 3 kuukaudesta, mutta koko vuotta mä en maksa, mutta 3 kuukautta tietyllä hinnalla, niin kyllä sitten pitemmän päälle se tulee niin kuin, kyllä sitä hintaa tulee, jos sitä lasketaan, mutta ei se paha ole, 25 euroa. Niin, mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin mulla latautuu peli tuossa kohta ja sitäkin pääsee sitten pelaamaan. Mulla on kaksi peliä on tolle plus jäseniltä. Tai jäsenille. Mut sit jos mulla ei ole plussa versio, mä en voi sitä pelata. Mut heti kun mä otan sen jäsenyyden takaisin käyttöön, sit jos mulla ei ole jäsenyyttä, niin mä voin sitä taas pelata sitten. Sit sen jälkeen mä voin taas pelata sitä peliä. Näin se vaan menee. Mut joo, ei semmoista, ei tässä nyt sen kummempaa, niin katsotaan sitten. Mut joo, katsotaan, mitä sitten tässä taas tapahtuu, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Jos sä näkee.